No niin, ja täällä taas ollaan. Jatketaan tästä näin saman tien itse asiassa. Päätin nyt, että kuvankin sittenkin kaksi jaksoa putkeen. Ja... Vämppi kakkosta juhlitaan täällä. Ja kyllä. Vämppi kakkonen on ollut suuri menestystarina. Olen ihan yllättynyt tästä. Mutta researchataan taas. Mitäs me taas laitettaisiin? No joo, noille ei tee mitään vielä. Jos me koetais saada... Ei täällä oo mitään. Koitetaan tommosta. Katsotaan mitä sen sanoo siitä. Tekis siitä kasuaalipelin vaikka. Tehdään siitä jangeille suunnattu peli. Tanssi. Master. Tanssimasteri. Se tehdään tota... Tehdään se pleikkaa. Koska nyt ei jaksa alkaa säätää taas uusien soppareiden kanssa. Katsotaan miten ne sanoo tästä. Storyquestia ei tarvita. Tää ihan pikkasen tarvitaan, koska... Toitaisetaan... Joo, noin. Engine ihan täysille kanssa. Gameplayn kanssa. Nyt peli toimii kunnolla. Hei, laittakaa mulle muuten tän videon alle teidän toiveita. Mulla on joitakin semmosia vanhempia pelejä tossa, mitä voisin ehkä kuvailla. Ihan niinku silleen, että mitä mä oon ite tykännyt joskus pelaa tai tykkään edelleen. Edelleen pelailla. Niin, olisiko semmoisessa ideaa, että haluaisitteko te nähdä semmosia? Joo, pleikka ykkö lähtee pois. Joo, ei haittaa. 500 000 kappaletta, herran jumala! Huhu. Kaikki kilpailut on kateellisia. Niin jos mä alkaisin tekemään semmoista Old But Gold pelisarjaa, että siinä on erilaisia vanhoja pelejä, mitä mä nyt satun vielä löytämään tuolta jostakin omista hyllyistä tai muualta, että kävisin niitä läpi, että mitä mä oon itse pelannut nuorempana tai satun vieläkin pelaamaan, niin olisiko semmoisesta teidän mielestä ideaa? Mä ainakin itse tykkäsin kyllä aika paljonkin semmoisesta ihan just sen takia, että se olisi niin erilaista. Ethan Smith menee tohon. Mä menen itse nyt tohon. Ei kun, oho. Menen siis tohon. Näin on, menkää sit näin. Ne säättää. Mutta Ethanin sit mieluummin tohon ja Julianin tonne. Noin. Niin mä voisin alkaa semmoista kuvailemaan tossa jossain vaiheessa. En nyt sano aikatauluja mitään. Että... Nintendo GameCube, okei. Niin. Semmoinen voisi olla ihan hauskaa. Mulla on tossa muutama nyt jo niinku mielessä, mihin haluaisin palata. Joo,
Okei, hyvä. Uhu. Eli 6 miljoonaa tuotti vampi kakkana. Ei paha, ei paha. Heittäkää mulle ehdotuksia vaikka niistä peleistä, niin mä katson mitä mä voin tehdä asialle. Että on siellä hauska tehdä semmoista. Ja toki mulle saa lahjoittaa pelejä Steamissa, jos haluaa. Tai ehdottaa Steam-pelejä, mutta mä en välttämättä aina pysty lunastamaan näitä. Ui jes, hyvä. Että jos niinku jotain ilmaisia retropelejä tai muita tulee siellä teillä vastaan, mistä te haluaisitte nähdä? No joo, okei, jees. Joo, mä oon ihan tyytyväinen tähän, näin ensimmäinen tanssipeli ikinä mitä mä teen ja se meni ihan ok. Aha, strong audience olisi mature, no niin, no se on hyvä. Sitten me tehdään niille peli. Pyyrä, ei ku. Tehdään medieval. Strategia. Konanin ikä. Ja se tehdään M-boxilla. Niin joo, meillähän olisi herranjuma. Saa käyttää sitä. Kun ettei rahaa alkaa tekemään siitä, niin saa jäänsä. Nyt nehän toi. Ei uus stereo saa ehdottomasti. Niin heittäkää ihmeessä niitä ehdotuksia tosiaan tonne kommentteihin niistä peleistä, mitä nyt. Joo, okei. Mitkä teitä vois niinku... Oho! Ei paha. Ei ainakaan nyt olla jyrkkänä jossa asiassa. Nyt on ollut sieltä heitetään tuo. Sitten heitetään tuo. Mä en nimeä näitä turhaa millään erikoisella tavalla, koska helpoiten pysyy kärryillä näissä, kun heittää ne näin vaan. Joo, niin tosiaan. Mä olin puhumassa niistä vanhemmista. Jaha. Okei. Okay. Normalisoitu. Ei se haittaa. Niitä jotain vanhempia pelejä tai retropelejä tai mitä tahansa löydätte Steamista, jota vois vaikka ilmatteeksi ladata, jotka teistä vaikuttais kiinnostavilta. Niin heittäkää ihmeessä mulle ehdotuksena tohon alle vaikka, että miksi juuri se peli ja se peli kiinnostaisi nähdä. Mä laitan medium bootti taas sinne. Niin mä katson mitä mä voin tehdä asialle. Kyllä mä mielelläni kokeilen erilaisia pelejä. Ja jos haluatte lahjoittaa mulle pelejä, kyllä mä otan vastaan. Totta kai.
Mutta se, että missä vaiheessa meihin niistä sitä pelailua tekemään, niin sitä en tiedä. Vaikka tämä mun videon teko vauhti onkin ollut aika hidasta nyt valitettavasti. Tämä on detektivä. Joo. Mikä knatterit on? Niin, tosiaan. Haluaisin tehdä paljon enemmän näitä, koska nämä on aika hauskoja. Aina ollut. Mutta aina ei vaan aika ja mielenkiinto riitä. Multiplayeria ei tarvita. Nyt mä oon maltillinen tällä kertaa, koska viimeksi flopattiin niin pahasti, että me edes köpölästi käy. Dialogit ylös. Koska ne kuuluu nyt tähän hommaan. Joo, näin pitää taas vaan nappia, nyt päästään nopeammin eteenpäin. 55 000 vaan. No joo. Väkijämäärä. Kävijämäärät vaan laskee, mutta minkäs teet? Okei, tässä lähti hyvä. Sori, jos tuolta taustalta kuuluu jotain epämääräistä. Niin se on pysukone päällä. Noin. Miten toi hype nousee tota vauhtia kumminkin, vaikka mä oon ollut ihan maltillinen pelin kanssa. Mä en tiedä, ei jäis. Se on tosiaan lisätä kaveriksi tiimissä, jos haluaa. Ihan. DS tulee, joo. Niin, ja Sony tietysti laittaa PSP samaan aikaan, joo. Joo, eikä nyt ole jo jees. Gameplay nous, hyvä. Nyt ollaan tossa paalaka tekee. No niin, kukas se oli se... uusi jätkä. Onks tää se? Joo, tää oli se. Tällä mä voisin ehkä saada praktiseen menemään. Sitten katsotaan. Oh god, miksi? Tämä on todellakin disappointing. Tämä oli niin kuin tosi huono. Oi, ihan räkä. Sitten me aletaan kehittää vielä yksi peli. Tehdään siitä RPG.
tulee preesan. Siinä tulee. Medieval. Baby. Multiplayer, kyllä. Joo. Ai. Niin tosiaan Steamissa saa lisätä kaveriksi. Mun nimi on siellä Samo. Ja sit siinä perässä on semmonen sydän. Pienempi kuin 3, kai se on tämän, joo, merkki nimeltään. Ai eläs, näin. Tää on aika, tällä ei varmaan aika hyvä. Joo. Niin sinne saa, että kaveri pyyntää, kyllä mä yleensä hyväksyn ne. Jos sä nyt jostain syystä on hyväksynyt juuri sinua, niin se ei ole mitään henkilökohtaista. Mulla tuli niitä yhdessä vaiheessa vaan ihan liikaa. Niin mä vähän niinku jouduin karsimaan niitä. Enkä ne laittaa sitä lakkiinsa, jos juuri sinä et ole päässyt. Joo, ei ollut Nicke Nattertonista nyt hyötyä, mutta Vövi näyttää tulevan muuta aika mahtavaksi peliksi. Katsoo näitä pisteitä ja vielä yksi bugi siellä. Tuleeko vielä? Ei, hyvä. Uudet rekordit saman tien paukkas sieltä. Nyt katsotaan tämä, mitä tapahtuu. Oi, oi. No joo, ihan jes. On kyllä ihan törkeen onnistunut peli taas. Joo, olen tyytyväinen, kyllä. Mutta hei, tää olisi nyt tässä. Ja mä oon samassa, että kiitoksia, jos katsoitte. Ja palataan seuraavalla videolla. Se on Mortonkin.